sit me vielä uudestaan funtsia. Tää on kusinta lähetty seiliseltä. Tuut näkee kaiken kun seisosit telineessä. Jos pelaat vaan itelles. Jou, tervetuloa uuden videon pariin. Meitsin nimi on Nino. Ja tänään pelataan taas vähän lisää Fortnitea, mutta ennen kuin mennään itse videon pariin, niin mä haluan antaa tähän videon alkuun huge shoutout mun hyvälle kaverille Jesse Salolle. Mä laitan sen IG:n toho. Ja sieltä sen bio linkistä voitte käydä kattoo ja kuuntelee. Tää on uusinta, mä painan duunia. Et sä voisit mut vielä uudestaan tunnistaa. Koita tulkita, lue mun huulilta. Eks sä voisit meit vielä uudestaan funtsia. Mut joo, nyt mennään itse videon paljon. Nauttikaa! Oleks vanha kunnos Svet... No voidaan myös Svetiäkin. Sveti, vanha kunno. Kunnon vanha. Big boy house. Ei, kyllä tulee tänne varmaan joo. Okei, okei. Mitä lajia? On ne kiukaa mua jostakin tuolla vasemmalla. Täällä on toinenkin. Onks toi? Miks toi? Joo, mä saan täältä. Jait. Mä en tiedä mitä toi teki, toi putki tai palloa tän rannalla. Tai jotain. Jos sä haluu potkii pallon, niin antaa pojan potkii pallon. Vapaamaan. Se on tietenkin just näin, että... Turhaa sitä kieltääkään on tosissaan. Hei, tuolla suoraan edessä oli. Tän kukkulan takana. Joku rakenteli rappusi, joo siellä. Joku ampuu tän. Joo. No. Älä hittois. No. 20 yhteensä. Eikö se ollutkin hyvä matikka? No, nyt on parempaakin näin. Missä menee? Tuolla he tai heittelee meille pandakeja. Ok. Kaveri! Kaveri hei! Mikä homma? Ohittaa sille... Toi on tässä vieressä. Ihan vieressä. Mä heitän sille tällaisen... Mini. Mitä ajan tekee? No teaming in my team! Vähän hävettää. Paikalla on vaan äijä ohi. Ai ammuit. Ammuit. Meni vaan sen viereen ja mä olin läin... Mitä? Hei, mihin se yksi... Olitte se yhden mini, minkä mä heilin? Joo. Hei, haluut sä mennä kyydin? Haluatko mennä kyydin? Ok. NYT nyt. NYT nyt. Ota, mä hyppään vähän liian, kun myyn tästä. NYT nyt. Kolmas kerta toden sano. NYT nyt. Kontentti. Ei alle tule. Joo. Tää on ihan lovi. Mäkin on kyllä. Ah, kysyt. Mulla on tullut mulla jostain muualtakin. Oikein tykkää tosta. Jotain medkit kysyy. Noi. Ei mä ehtinyt ampuu.
No, ei voi mitään. Kaveri ottaa tossa keskeltä. Joo, mä näen. Pusketaan. Ihan vaan. Ei sillä haulikko, ei kiitos. Ja yhtään missin kaveria. Nyt oli laaseri, nyt se on ihan lovi. Minkään on mennyt tästä? Mä oon kattonut talouksia. Toi silta ainakin pisitti. Rikki tuosta paikasta. Haetta oikein. Rikki. Siinä on joku rikkonut. Tää on valkoista ainakin tää toinen. Nice. Niin kyllä vähän sekasin niistä miinoista, jos mä ajattelin eka, että ne on niitä. Ne on C4. No, okei, okay, anteeksi. Know the difference, bitch. Hei, family friendly. Korjaa. Mitä? Tiedä toi eroavaisuudet, arvostettu nainen. Naisyksilö. Kiitos. Oh. Se on toinen. Se on valkosta, tossa rannassa. Nää on tässä ottamassa mua vastaan. Rip. Noin voi olla stormi. Rip. Your tries, kid. Ja aivan uskomaton high ground on nyt Vuvin hallussa. Sieltä ottaa ensimmäisen. Tuhoaa hienosti launchpadin. Mitä tapahtuu seuraavaksi? Nyt on jännän äärellä. Ala vetää. Ja sieltä voitto tulee, aivan uskomaton suoritus kerta kaikkiaan. Tick boy. Ei. Ihan saadaan olla kaksin kesken. If you know what I mean. Mä en tiedä halus, mä tietää mitä you mean. Miksi sä tulit tähän? Täällä ei oo ketään muuta. No koska, if you know what I mean. Hei poika. Hää? Laukarana! Hei poika. Okei, mä jätän sut rauhaan. Toistaiseksi. Mut vaan toistaiseksi. Nää puskee mut hei. Mä näen. Taahan löydetään tuon päräkkä tosi. Sain se. Se on ihan löysä, ihan. Valkosta vieläkin. Siin kuutee. Mä tiiin mitä tällä. 120 siellä se kaveri. Selästä tulee kans. Joo.
tuon vuoren päälle. Joo, mä näen. Ylhäältä. Älä saatana jaksa. Tuu. No. Mikä tää peli on nyt vaikaa? Nyt on koko ajan porukka. Istutaan sitten niin. Mä piti ottaa. Aa, mitä? Nice! Oo! Oh. Luota tyhu. Pitää laittaa. Huuu, let's go! Miten noi hävis mulle, hei äijä? Mä olin ihan pinkeli. Äijät, hei, vähän rauhaa, kiitos. Ok. Pois. Haluan pois. Mä en vaan hyppä sun boksi ja lähti menee. Älä! Mitä tässä tapahtuu? Mä en niinku tiedä mitä tässä koko tilanteessa tapahtuu. Äijä, vihdous. Siin ois. Hei se liikaa. Äijä! Se just liikahti sellaisen sekunnin. Joo. Odota nyt kun ne liikaa. Oikeanpuolinen. Äijä, hei nyt kamaa, vähän yritetään. Jees! Oi! Ei se... Viides yli. Ei ollut enää yksi materiaali, niin ei tässä oikein voinut muuta kuin yrittää puskea. Sitten ollaan ihan hiljaa. Ollaan ihan hissun kissu. Mennään tähän puskaan joo, tää on hyvä. Tässä ollaan joo. Onko mä haluun vähän kurkkiin? Ei sit paljastu. Katsotaan nyt. Hei! Toinen on knokis. Toinen on valkoista. Mä sain elimiehiä. Mä sain. Sieltä tulee joku toinen duo. Aa, äkkiä pako. Mennään puskaa takas. Ja nyt voidaan mennä. Kukkuu. Hei, vittu ettei hypissä. Kukkuu. Lopetaan vaan se uusi squadi, ketkä ei nähnyt meitä. Niin, et ne voittaa ja sitten mennään tuohon niinku... Ollaan ihan hiljaa. Me olemme pulappaa tähän fightiin nopeen. Ei oikein vespa kulje. No ei näköjään. Tuo kolmas. Hei, tässä mulla on. Suoraan. Suoraan sun mies. Joo. En mä vaan nää. Aa, tuo.
alhaalla. Nice. Se on tässä suoraan. Jolloin mä otan yhden kerran hyvä. Nice.